kaipaisi palautumista treenien jälkeen. Palautumiseen on monenlaisia keinoja, pumppaavat venytykset ja vaikka vähän pyöräily, mutta tässä on yksi hyvä vinkki pikapalautumiseen. Ravistelu. Eli tämän voi tehdä ihan heti treenien jälkeen, ravistelee hyvin täältä nämä lihakset. Ikään kuin ajattelee, että melkein tulee irti luista. Koko kropan käy läpi. Voi pitää vähän kiinni, jos haluaa. Tällä niin saa ne jännitykset purettua sieltä saman tien. Toisaalta lähtee niin hyvin taas veri kiertämään. Vähän niin aineenvaihdunta kiertämään siellä ja menee happea sinne. Hengittää hyvin. Ja samalla ajattelee, että mahdollisimman irtonainen kroppa. Koska heti kun sä oot vaikkapa treenillä tai istumatyöllä saanut sen jumiin, niin ajattelee, että irtonaiseksi. Jokainen nivel liikkuu, lihakset liikkuu, vakarat. Ja tähän voi laittaa vaikka jonkun rytmikkään musiikin, niin tulee vielä parempi meininki. Sitten yksi mun lemppari on koppakuoriaisravistelu, eli ylösalainen ravistelu. Varsinkin jos jalat on turvoksissa ja väsyneet, niin tämä ylösalainen liike on todella tehokas ja ihana. Ja sitten kaikennäköiset pumppaavat liikkeet. Varsinkin niin, että hyödyntää myös nilkkoja siellä, eli flex point. Koukistus, ojennus, koukistus, ojennus. Voi myös tehdä pyöräillen. Ja nimenomaan pumppaavia liikkeitä. Ja sitten vähän ravistelua. Ja mun täytyy myöntää, että mä oon itse asiassa aika ihastunut näihin tukisääristimiin. Mä nimittäin sujattaa myös kesäkelillä hyvin sandaalien kanssa ihan normaalissa arjessakin. Tai jos tietää, että on joku pitkä seisominen tai istuminen, niin nämä on kyllä aika erinomaiset. Auttaa palautumiseen ja estää sitten vaikkapa turvotusta